No tässä JHJ. Katsotaan G-tilata siitä. No onko sitä aloittelijaa? No mä oon parhain tässä. Mä tiedän Nyt kaikki. testataan pelapinka. Onks mulla aseita? Ei soiteta exit. Joo, paljon. Mistä tästä ammuttiin? Haha, poliisi! Mä en osaa... Onks poliisit tulla vastaan, jos ammutaan poliisi? Ajaa poliisi! Aja mun autoon, please! Mulla piip. En saa pelaa tätä peliä. Mä osaan parhaiten. Mitä hittoa? Tää on helppoa justiinsa. Kunhan mä pelaan. Näyttää mitään. Jos sä näkisit mitä mä pelasin, mä olisin jo jossain hemmetin kuusessa. Ei kannata tuhlata kaikkia panoksia. Hitto, poliisi. Aja sakkeli! Aja! Mitä on nyt? Miten tällainen lakko täällä? Piipi. Sulla on vaan 9 panosta. Nyt on 7, nyt on 6. No niin, sulla ei ole enää yhtään asetta. No. Tylsä. Mä tiedän asekoodin! No, Siinä on granaatin heitin. Voit äkkiä laittaa poliisit pois, Rosi. Oi. Äkkiä. Sehän on jo tuolla. No. Soilossa. Poliisit! Mä tiedän siinä on granaatin heitin. Ai niin sä oot käyttänyt sitä. Niin. Mä tiedän kaikki tän pelin koodit. Ihan kaikki. Laskuvarjon. Kaikki. Missä se siinä? Mitä? Tässä siinä. Siellä on vaan 1 poliisi pois. Se ei tehty enempää koodeja. Mitä? Tähän jo. Ei, mä osaan tehdä ne kaikki koodit. Niin pitää. Haluatko että mä teen? Ei mä kysyn mihin se pitää. Pen back ympyrää. Sitten ylös vielä. Noin. Siinä. En minä. Mikä oli asekoodi? 4, 4. 8. Voit sä tehdä se? Mä en pelaa sitä niin paljon. Noin. Ota painettua sille No. Oh yeah. Sulla on P90, sulla on tämmönen. Sitten sulla on granaatiheitin. Ei välitä mitään. Ota painettua taas. Otapa. Noin. Juokse saakelin poika nyt! Sen nimi on Luis Fernando Lopez. Voiko tää juosta nopeammin? Paina X. Paina. Paina rämpytä. Saako poliiseja pois? Saa. Ai juoste. Poliisi pois koodille. Joka on sieltä valmiina. Vittu! Mä kuolen! Ota granaatiheitin vaan. Se löytyy sieltä jostain. Se granaadilauncher. Snipu! Pistä granaadilauncher. Granaadilauncher. Mistä? Siinä. Granaatiheitin. No ei! Vähän.
Sitten superlyöntikoodikin on ihan hyvä. Ja sitten snipulla kun ampuu johonkin kohtaan, niin se paikka räjähtää. Että vaikka kun sä ampuisit snipulla vaikka jotain. Eikö täällä ole muuta kuin takseli? Pane sitä aseen. Ui saakeli, ovi auki nyt! Mä haluun karkuun! Hei, se iskit kamera esiin. Ai mikä me omalla kaistaksi? Pane Ai niin, tuo oli yksisuuntainen. Selektiä. Vielä selektiä. Noin. Hei kun aja kovempi! Pollis lähtee pois, jos sä pääset tonne. Aja. Sä pääset pakosti pois. Joo, sä pääset pois. En päästä. Pistä vaan pollista pois. Herkules on tossa. Tossa. Noniin. Paina vielä sitä kämpylä. Onko se Herkules semmoinen, että... Katsotaan mennäänkö sinne vai ei. Niin, oliko se Herkules? On tuossa Herkules. Noniin. Ei ajeta päälle. Noniin. No niin, pistä aseet pois. Sinä ei saa mennä ase kädessä. Ei kun, paina, katoppa. Noin. No niin, mene sinne. Sieltä kuuluu mua. Maksaako sitä Herkules? Ei. Oh! Kato noita. Hyi. No. Niin, osataan tanssia. Hitto, miten mä osaan tanssia? Mä osaan tanssia. Sä tanssit koko ajan. Hitto, mun pitää opetella tanssimaan. Aloit sä, että mä tanssin tänne. Tanssi vaan. Mä tiedän kaiken tästä pelistä. Kaikki tanssii. Mä tanssin koko ajan. Tässä pitää nähdä. Hyvä. Mä pääsin tän läpi. Ja sitten mä vaan tuon loppusta. Ei kannata. Miksi? Mä näytän sulle yhden homon, jos ei älyttyvä. No mä tiedän sen. Ja siellä maisonetilla se pitää tosta mahasta kiinni. Toi äijä. Miks täällä on vaan yksi nainen? On tossa Niin ne tuolla. Näet sä mitä noi teki? No niin, katoppa. kohta se läpi. Niin, sitä se meni loppuun. No niin, nyt tää tanssi loppuu. Menneekö nää vessaan? No joo, no tekee ne tää nyt, minkä se tekee. Ei mene vessaan. Ei ehkä mene vessaan. Ei, näin mene vessaan. Siellä maisennettiin ja mennään vessaan ja... Vähän silleen. Eiku! Ei mennyt. Noniin. Kannattaisiko pistää helttiä vähän? Miten? Mä pistän sen koodon. Sä tarvit oikeesti helttiä.
3, 6, 2, 5. Kato, jos sä saat kokonaan, sä saat tommosen heti nyt. Noin. Kannattaa pistää vähän enemmän panoksia. Ammu tuolta naiselta, ammu tuolta naiselta päähän. Elä! Ammu tuolta naiselta. Mun tänne teidän kaa. Kaikki! Ammu pysti! Ammu! Ette lähde sun nimittäin. Näit sä tää yhden? Onks täällä takalla? Sä kuulet siihen. Mitä? Se ei kuollu! Näet sä, se vaan siirtyy? Mä vaan tassin täällä. Mene tonne eteenpäin. Saanko mä? Saanko mä näyttää heitun? Onko mä ainut täällä elossa? Oot. Kaikki muut on kuollut. Kato tuo! Tuo tuli lyömään sua. Miten? Mä haluun sen ympyräistä. Kyllä mä sen voin. Vittu! Assa mulle hei! Mitä alkoiko se mulle ryppyille? Ei ne poliisit tuu tänne. Ei. Katsotaan sitä. Hieno sulla on. Tapanko mä sen naisenkin? Sä et siitä nouse! Pistä asseesi vähän enemmän panoksia. Paina. Sitten. Nyt. Sitä. Sitten anpakke. Ja sitten yksi alaspäin. Sitä nyt rämpytä. Sä saat paljon panoksia. No nyt toinen. No niin, nyt sulla on tarpeeksi kappea. Katoppa noita sun panoksia nyt. Ja katoppa toisia panoksia. Kato toisia. Kato kaikki aseet panoksia. Noin paljon. Saanko mä millä? Pelotanko kohta sinä toista? Joo. Sitten kun mä otan tällä... Ja sitten kun mä oon saanut myös. Ammunko mä sen? Ota toi auto. Veeti vaan, get out my face. Eikö poliisi? Aja. Nää. Mulle vesi. Sinä myös. Mulla se juttu. Herra taas matkaa. Onko poliisi tässä ajassa vai se? On. Saaks mä? Mä menen sinne yhdelle kauppalle. Mennä säästys. Noniin. Pistääks mä sen helikopterin koodin? Pistän tän.